Teetimme OnePlusalla tutkimuksen, josta kävi ilmi, että lähes puolet suomalaisista nuorista liikkuu enemmän älypuhelimiensa ansiosta. Ihmiset tarvitsevat sellaisen älypuhelimen, joka ei ainoastaan täytä heidän tarpeitaan, vaan myös kannustaa heitä eteenpäin. Lähdetään testaamaan tätä. Haaste on tänään tosi simppeli. Me juostaan tämän puhelimen akkuun vastaan. Tässä twisti, akku saattaa jopa kestää päiviä. Ja sen takia meillä on videopuolella tuonne hubiin, että ihmiset voi seurata, missä me juostaan. Ja myös, että se akku kuluisi vähän nopeammin. Juoksut loppuu vasta silloin, kun akku loppuu. No niin kuin te huomaatte, meillä on tullut paljon jengiä juoksemaan meidän kanssa. Noin 60 ihmistä. Se on hyvä alkulämpö meidän illan matsiin. Ei mennyt akkuun juuri ollenkaan. Kyllä tässä saa vielä vähän duunia tehdä. Tutkimuksemme mukaan lähes 1/4 suomalaisista kertoo pidentävänsä treenejään sosiaalisen median vuoksi. Älypuhelimella tai sovelluksilla seurataan oman treenin kehitystä, haetaan inspiraatiota tai tekniikkavinkkejä, jaetaan kuvia ja urheilusuorituksia tai osallistutaan kuntohaasteisiin yhdessä tai yksin. 1 hour, 59 minutes. Nyt mennään juoksemaan intervalleja.